Ideaalitilanne olisi se, että meillä olisi soundi, musiikkimedia, joka olisi luontevasti sekä netissä että printissä. Kummassakin on omat vahvuutensa, että printin vahvuus on tietenkin se, että se on kerran kuussa tuleva niin kuin kokonaisuus, jossa voi olla hyvin monenlaista tarinaa ja siellä nimenomaan halutaan pitkiä juttuja. Netissä taas niin kuin vahvuus on tietenkin se, että sillä pystytään reagoimaan nopeasti niin kuin uutisaiheisiin ja nopeisiin ilmiöihin. Kokeilemaan hyvin laajemmin kaikenlaisia erilaisia juttuja. Se on ylipäätään niin kuin siitä mahtava väline, että se, sieltä tulee se palaute ihan välittömästi. Mutta se palautteen välittömyys on myös vähän turhauttava sikäli, että se helposti saa sitten ajattelemaan sisältöä niin kuin esimerkiksi klikkimäärän pohjalta tai sen niin kuin liian herkästi sen yleisöreaktion pohjalta, että heti jos jotain juttua ei lueta yhtä paljon kuin toista, niin ajatellaan, että se ei ole hyvä juttu tai se ei ole arvokasta sisältöä. Mikä taas printtimaailma ajatellen on tosi vieras ajatus. Että printtimaailmassa niin tavallaan jutuilla on hyvin monenlaisia merkityksiä. Että juttu voi olla merkityksellinen niin kuin sen suhteen, että kuinka moni sitä lukee, tai sen suhteen, että kuinka tärkeänä se koetaan niiden mielestä, jotka on siitä kiinnostunut, vaikka sitä, se määrä olisi pienempi. Haluaisin, että tuo ajattelutapa saataisiin jotenkin myös nettiin siirtyvä. Tällä hetkellä siellä on selvästi niin kuin se mittari, on lähes tulkoon pelkästään se kävijämäärämittari, mikä on journalistisen näkökulmasta aika surullista. Mutta olisi tosi hienoa tosiaan, että niin kuin me saataisiin rakennettua soundin netti paljon vahvemmaksi, kun se on nykyään paljon itsenäisemmäksi ja journalistisesti paremmaksi. Netin puolen ansaintalogiikat on vielä aika kokeiluvaiheessa, että olisi tosi hienoa saada ihmiset jollain tavalla sitoutettua siihen, että sieltä pystyisi esimerkiksi jollain mikromaksujen avulla keräämään tuloja, että saataisiin sitten joltain muutakin kautta kuin mainoskautta. Ja sitä kautta voitaisiin ehkä sitten optimisti ajattelen, niin siirtää myös sitä journalismin painopistettä siitä niin kuin nopeasta uutisvirrasta johonkin vähän pitkäkestoisempaan ja vähän arvokkaampaan sisältöön. Että tämä on suuressa muutosvaiheessa ollut pitkään, eikä ole niin kuin vähän turhauttavankin pitkään on hakenut se nettijournalismi niin kuin sitä luontevaa väylää. Etenkään niin kuin tässä meidän alalla, mutta kyllä mä toivon, että se asettuu entistäkin isommaksi osaksi tuohon lehden rinnalle. Mutta siis varsinainen kysymys oli tietenkin se, että miten printti on netin suhteessa nettiin, onko se niin kuin ahdinko, niin en mä sitä niin kuin sillä tavalla näe. Että kyllä mä optimistisesti ajattelen, että printtisoundilla on jatkossakin hyvä asema. Ei se tule varmastikaan olemaan niissä parinkymmenen vuoden takaisissa kultavuosissa niin kuin printtimedialle, se on ylipäätään aika mahdotonta. Mutta siis ehdottomasti sillä tulee olemaan tärkeä tilaus. Mutta täytyy hakea se sopiva tasapaino ja löytää niin kuin synergia, että on selkeästi oma lehtituote ja nettituote, mutta kyllä niillä täytyy synergiaakin olla. Että mä en tee lehteä itselleni ja myöskään meidän toimittajat ei tee lehteä itselleen. Siihen helposti ajatuu, kun pyörii niin kuin esimerkiksi paljon keskustelee kollegojen kanssa vaikka internetissä tai missä tahansa, niin sitä helposti ajatuu sellaisen, niin kuin, täytyy niin kuin aktiivisesti pitää mielessä se meidän lukijakunta, joka ei tietenkään ole mun kollegat tai minä. Että ne on ihan onneksi ne normaalit musiikin kuluttajat, joita on huomattavan paljon verrattuna mun kollegoihin. Että niin kuin, se on hienoa, että se on se kohderyhmä. Ja sen takia mun pitää niin kuin aktiivisesti miettiä, että mä en tee sitä itselleni. Mikä tarkoittaa sitä, että mun täytyy niin kuin tehdä lehteä niistä aiheista, mitkä oikeasti kiinnostaa meidän lukijoita. Mikä usein tarkoittaa niitä suosittuja bändejä, mitkä on tämän hetkessä rockmaailmassa Suomessa valitettavastikin aika staattisessa tilassa. Että meillä on suhteellisen paljon edelleenkin isoja rockbändejä, mutta melko vähän tulee tällä hetkellä uusia selkeitä haastajia. Että on siis, rock voi todella hyvin tuolla ruohonjuuritasolla, että siellä on paljon mielenkiintoista, mutta tuntuu olevan, että se välitason bändit, jotka olisivat oikeasti haastamassa ja oikeasti nousemassa siihen niin kuin suosiossa seuraavalle askeleelle, niin niitä on suht vähän. Ja se on se suurin haaste tuossa sisällön kannalta, että saisi uusittua sitä lehden sisältöä, mutta sillä tavalla, että olisi oikeasti relevanttia artistia meidän lukijoille. Mutta sitten se toinen puoli, että kyllä me halutaan myös niin kuin toimituskunnan puolesta myöskin niin kuin sellaista tietynlaista sivistystehtävää. Ja sitä meidän lukijat myös toivoo meiltä, että me kerrottaisiin heille, että mitä uutta mielenkiintoista on maailmassa. Että he niin kuin oikeasti löytäisivät myös lehden kautta uusia artisteja. Niin siinä mielessä myöskin sen toimittajien ammattitaito on tosi oleellinen. Mutta se pitää sitten asettaa siihen niin kuin suhteessa meidän lukijoihin. Että se on vähän sellaista tasapainoilua, että ei sille voi mitään liian, tai kannata mitään liian friikkiä musiikkia lähteä tunkemaan väkisin, koska sille ei sitä vaan löydy kaukopohjaa.
Tai toinen on se, että missä määrin sen pitää sen genrevalikoiman, että kun soundi on rocklehti, mikä on aina käsitetty tosi laajasti, että kyllähän me ollaan aina kirjoitettu kaikista mahdollista jatsista hiphoppiin, mutta se ydin on kuitenkin se rock, että missä määrin on järkevää lähteä rönsyilemään. Sitä täytyy tehdä, mun mielestä on oleellista tehdä, että se täytyy pitää se rockin määritelmä laajana.